huomenta ja tervetuloa mun uudelle videolle. Mä oon täällä mun aamukahvin kanssa syömässä jo aamupalaa ja juomassa tietysti tätä. Tänään on keskiviikko ja mä ajattelin ottaa teidät nyt mukaan mun muutamaan tämmöseen arkipäivään. Tänään menen ihan töihin normaalisti, mutta tai no en nyt ihan niin normaalisti, koska mä menen töihin vasta 1:00 tänään iltavuoroon, mikä on siis normaalia myöhäisempi aika mennä iltavuoroon mulla. Ja mä menen itse asiassa tänään ottamaan mun toisen koronarokotteen tossa vähän yli tunnin päästä. Toivotaan, että siitä ei tule mitään oireita. Ekasta ei ainakaan tullut mitään muuta, kun käsi oli vähän kipeä. Mä oon täällä nyt valmistautunut. Mun pitää lähteä ihan kohta sinne rokotukseen. Meen pyörällä, niin pitää polkea sinne. Mut ihanaa, että ei oo silleen niinku kiire, että sitten voin tulla välissä vielä takas kotiin ja ottaa iisiä ja tehdä kotona kaikkea sitten ennen kuin mulla alkaa työt. No niin, nyt on rokote käyty sinne hakemassa. Ja tää on jotenkin ihan outoa, kun nyt ei niinku sais harrastaa liikuntaa 3 päivään tai raskasta liikuntaa. Niin sille, että mitä mä teen mun elämällä nyt tän ajan, kun ei saa urheilla. Mutta tuleepahan ainakin nyt semmonen vähän pakollinen lepo. Sitä mun kroppa kyllä oikeesti tarviikin. Tuntuu, että nyt viime aikoina on ollut kroppa ihan uupunut ja loppu ja väsynyt. Niin ehkä ihan hyväkin nyt saada vähän semmoista rennompaa meininkiä muutamaksi päiväksi. Nyt mulla on hyvää aikaa tässä ennen töitä tehdä kaikkea hyödyllistä. Esimerkiksi näitä pyykkienpesua. Ja kaikkea muuta täällä kotona, joten rupeen nyt hoitamaan niitä. Tietysti samalla kun hoidan tässä kotihommia, niin laitan podcastin pyörimään. Tällä hetkellä kuuntelen tällaista kuin Villit Wellness Mimmit Suplasta. Rupesin täällä keittelemään kananmunia nytte. Mä teen myöhemmin lounaaksi vielä sellaista kanasalaattia. Ja laitan kananmunaa sinne myös, niin keitän nää nyt jo valmiiksi. Siis vitsi miten piristävää, kun tuolla aurinko paistaa tuolla ulkona. Ihana tämmöset valonsäteet tulee tuolta ikkunasta. Ja siis eilinkin just sato vaan vettä ja aikaisemminkin sato aamulla taas vettä ja näin, niin ihanaa nähdä tuota aurinkoakin välillä. Ihanaa semmoista rentoa meininkiä tässä nyt ennen töitä. No joo, vähän siivoilin täällä ja sellaista. Mutta nyt niin kun mä oon tässä vaan istuskellut sohvalla ja kattonut YouTube-videoita. Ja ajattelin, että otan ihan silleen rennosti nyt tämän loppuajan tässä. Ennen kuin pitää sitten lähteä. Tosiaan vielä on 2 tuntia aikaa siihen, että mulla alkaa työt, että eipä tässä vieläkään mikään hoppu oo mihinkään. Alan nyt valmistautua jo pikkuhiljaa töihin. Tässä hurisee tää pesukone taustalla. Tässä on siis kaikki tuotteet, mitä mä käytän, kun mä meikkaan töihin. Eli tosi yksinkertaista. Mä laitan tätä L'Orealin Infallible meikkipuuteria. Mulla on tästä myöskin se ihan meikkivoide. Mutta töihin mä en tykkää laittaa niinku tolleen meikkivoidetta. Täällä saa jotenkin sellainen tosi kivan luonnollisen pienen peittävyyden siihen kasvoille, koska tosiaan mä en laita sitä meikkiä kuin vaan sinne alueelle, missä ei maskia oo, niin tän kanssa se ero ei oo niin suuri siinä niinku alueella, että osa naamasta olisi ihan niinku punainen ja osa olisi sitten tommonen meikattu. Ja sit noin siveltimillä laitan sitä. Ja sitten kulmiin mä laitan ihan vaan tällaista kulmageeliä. Ja sit jos tarve vaatii, niin sit vielä vähän fiksailen mahdollisesti tällä nyksin kulmakynällä. No niin, kello alkaa nyt olla sen verran, että pitää ruveta pikkuhiljaa tässä lähtemään sinne töihin. Ja iltavuorossa tosiaan on tänään, eli 7 jälkeen sitten pääsen kotiin sieltä. Mut ihanaa, että tänään on niinku näinkin lyhyt päivä, että mulla on vaan vähän yli 6 tunnin päivä tänään. Joten toivottavasti menis sit nopeestikin. Ja joo, lähdetään tekemään töitä.
tässä on hei, töistä on palannut nytten kotiin. Siis meni kyllä yllättävän niin kuin hitaasti tää päivä, vaikka oli vaan 6 tunnin päivä tänään. Mutta nyt siitä on selvitty ja olen täällä kotona. Ja pitäisi pestä naama ja jalat ja syödä iltapalaa. Alkaa olla jo aika kova nälkä. Juho, ihana täällä kokkailee ruokaa meille. Mitä sä teet? Et tiiä? Okei. Mut kanaa ja riisiä taitaa olla. Ei oo. Eikä muka? Ei oo riisiä. Riisinuudelia? Ei. Pastaa? No joo. No tää näyttää pastalta kyllä mun mielestä. Okei. Jotain epämääräistä teet? Täällä ollaan jo valmiina nukkumaan. Katsottiin tuossa välissä siis yksi leffa loppuun, mikä kesti siis aika pitkään. Me ollaan katsottu sitä nyt 3 iltana. Ja nyt katsottiin vihdoin viimeisen loppuun. Ja nyt en tiedä jaksaisiko vähän aikaa vielä lukea kirjaa ja sit ruveta jo unille. Mutta nähdään huomenna aamulla. Tein täällä nyt aamupalaa itselleni. Keitin puuroa, sit laitoin sinne mustikoita, shian siemeniä ja sit mä laitan protskuks vielä tämmösen profiilin proteiinivanukkaan. Niin tällä jaksaa sitten töissä ruokataukoa asti. Joo, hyvää huomenta. Tässä on, no kello on nyt vähän yli 7. Mä oon kohta lähdössä töihin. Mulla on aamuvuoro tänään 8-3. Onneksi ei ole sen pidempi päivä. Ja mä kyllä tykkään aamuvuoroista tosi paljon, koska sit on koko loppupäivä aikaa tehdä kaikkea muuta. Ja mua harmittaa, koska mä olisin tänään päässyt judotreeneihin, mutta kun mulla oli eilen toi rokote, niin mähän en saa urheilla 3 päivään. Plus tää mun käsi on aika kipeä, että en kyllä pystyiskään sinne treeneihin mennä. Tänä aamuna jotenkin semmonen väsynyt fiilis, mutta kyllä tää tästä lähtee vielä käyntiin tää päivä, mutta jotenkin semmonen ois kyllä tehnyt mieli jäädä vaan nukkumaan pidemmäksikin aikaa, mutta ajattelin, että nyt kun mulla alkaa tämän päivän jälkeen 3 päivän vapaat, mikä on siis aivan ihanaa, niin mä ajattelin, että joku päivä näillä vapailla mä kyllä aion nukkua vähän pidempään edes, ehkä jopa 8. Sitten vaan eväät reppuun ja menoks. Hellurei! Täällä on palattu töistä kotiin ja jumahdettu tänne sohvalle. Mutta hei, nyt alkoi mun 3 päivän vapaat! Jee jee! Vitsi, se on kyllä kivaa. Mut jotenkin kauhean sellainen väsymys nyt tän työpäivän jälkeen. Tosiaan pitäis tänään vielä nyt, no ehkä käydä ruokakaupassa, joko tänään tai huomenna. Mun pitäis vähän alkaa tätä videoa jo editoimaan ja kaikkeen. Mutta tässä sitä vaan sohvalla ollaan. Olin tosiaan tossa noin 3:30 aikaa kotona ja nyt on tässä semmosen tunnin tässä sohvalla loikoillu ja syönyt välipalaa. Mutta nyt mun pitää nostaa itteni ylös tässä sohvalta ja ruveta tekemään hommia. Hyvä, kun mä jumahin tonne sohvalle ja Juho jumahti tänne sänkyyn, kun se tuli töistä. Lähetäänkö kauppaan? Kauppaan! Mennään. Nyt lähdetään kauppaan ruokaostoksille. Mä laitan jo talvitakin päälle. Koska miksi ei? Siellä on kylmä. No, tää on tämmönen kevyt tuntuva takki vaan. Ei oo hirmu paksu. Mulla on puhelimessa aina täällä muistiinpanoissa tämmönen kauppalista, mihin mä laitan. Ja sit tosta on helppo aina painaa vaan tai ruksailla pois tosta noita, mitä on jo ottanut. No niin, kaupasta on selvitty kotiin. Sieltä tuli aika isot ostokset ostettua. Ja oli pakko ostaa myös kukkia, koska ne aina piristää kyllä. Rupeen nyt syömään ruokaa ja siis oli pakko ottaa yksi Pepsi Maxi tässä ruoan kanssa. Oppis vähän itse tekemään.
onko ne niin kumpuneita, miten ne jaksaisi päivä mennä? No siis tuollahan ne puhelimet käys makaa. Mä oon täällä nyt editoinut tätä videoa jo valmiiksi. Ja lakkasin kynnet ja Juho siellä jotain hihuloi taas kerran. Joo, kello on jo 8:30, voisin ruveta syömään jotain iltapalaa ja sitten kohta puoliin varmaan voisi mennä jo sit sänkyyn. Täällä on nyt vielä iltalukuhetki. Jonkun aikaa vähän kirjan lukemista ja sitten jo yöunille. Tää vapaapäivä ihanasti täältä sohvalta viltin alta. Mä oon nyt tosi jotenkin ihan jäässä. Tiedättekö, kun aamulla herää ja se peitto ja sänky tuntuu niin mukavalta ja lämpimältä ja sitten kun nousee, niin sit paleltaa ihan hirveesti. No mulla on semmonen samanlainen paleltaminen, mut se ei oo loppunut tässä, vaikka mä oon herännyt jo yli tunti sitten. Mutta se vaan jatkuu ja jatkuu tää kylmyys. Jotenkin mieli voi jäädä tähän. Mut mä ajattelin, että mä kävisin jollain pitkällä kävelyllä kohta. Niin pitää ruveta nousemaan tästä kuitenkin, että en jää nyt koko päiväksi tähän sohvalle. No niin, ja sainpa sitten valmiiksi kokonaan ja rupeen lähtemään sinne kävelylenkille tonne ulos. Vähän happihyppelyä. Kotiin kävelyltä ja kattokaa mun jalkoja. Siis mulla on paleltu jalat. Ja kutittaa ihan tajuttomasti ja pistelee. Joo, siis mulla on ihan älyttömän herkkä iho ja mä en tiedä miksi, mut mulla on aina niinku jalat jotenkin paleltuu ihan super helposti. Nytkin tuolla on kuitenkin 8 astetta lämmintä. Tai silleen, et ei oo niinku mikään ihan super kylmä. Ja mulla oli kuitenkin 2 housut päällä. Niin silti mun jalat paleltu. Ja just tuolla, että ne rupee kutisemaan joka paikasta, siis sille ihan tajuttomasti. Siis mulla tulee semmonen ihan hirveä ärsyttävä epämukava olo ja siis sit just kun mä tuun kotiin, niin sit mä vaan raavin jalkoja ihan hitosti, koska ne kutisee ihan tajuttomasti ja niin se niinku kierrän veri jostain syystä vissiin kunnolla. Niin mulla on aina ollut tää ja siis välillä mulla on käynyt tälleen niinku ihan kesälläkin. Että jos vaikka vähän tuulee tai jotain, niin ne paleltuu ihan super helposti. Musta olisi kiva kuulla, että onko kellään muulla tämmöistä ongelmaa. Koska tää on ihan super ärsyttävää. Ja tän takia mä en myöskään ennen ole hirveästi tykännyt käydä kävelyillä. Koska just siis kävellessä ne paleltuu tosi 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 helposti. Et esimerkiksi niinku juostessa ei niin pahasti eikä pyöräillessä, mutta kävellessä se aina niinku menee tällaiseksi niinku todella todella inhottavaa. Nyt ei ole vähän aikaan käynyt tätä, mutta nyt ei jostain syystä tänään niinku kävi taas. Joo, ihan tulipunaiset nämä jalat. Mä keitin itselleni teetä ja on täällä mun kyllä lämmin kylpytakki päällä, koska mua paleltaa taas ihan älyttömästi. Mä juon tällaista vihreätä jouluteetä. Vaikka nyt on vasta syyskuu, mutta tää on hyvä, joten mä voin juoda tätä ihan nytkin jo, jos mä haluan. Ei tarvi olla edes joulu. Tää ei ole liian semmonen joulusen makune. No niin kuin varmaan on tullut ilmi näiltä mun videoilta, niin mä oon viime aikoina palellut ihan jatkuvasti. Ja mulla ei siis mitään kuumetta ole tai mitään, vaan mulla on normaalia matalampi ruumiin lämpö, vaan ollut siis reilusti matalampi oikeasti kuin mitä se normaalisti on. Muuten on ihan siis normaali hyvä olo ollut, mutta mä vaan palelen jatkuvasti ihan kauheasti.
nyt täällä puuhastellut vähän kotona. Mä siivosin tuossa vessan ja sitten meikkasin, laittauduin ja muutenkin kaiken näköistä ja editoin vähän videoa. Ja mä kohtapuoliin lähden Iidan kanssa tuonne keskustaan kahville. Ehkä pyörähetään jossain kaupoilla myös samalla, mutta ihan superkivaa nähdä Iidaakin nyt taas. Ja tänään muutenkin on tosi kiva päivä. No ensinnäkin joo, siis mä nautin tästä vapaa-ajasta ihan kamalasti. Ja sitten myös kun tänään Juhon kanssa illalla, kun se tulee kotiin, niin tehdään tortilloja, eli tortilla-ilta. Tortillat on kans yksi mun lemppariruuista. Ja ei olla niitä nyt syöty vähän aikaan, niin kyllä kelpaa. Ja sit mä mietin myös, että vois ehkä käydä ostaa vähän jotain perjantai-nameja itselleni. Jotain irtokarkkeja ehkä. Ai vitsi, mä rakastan irtokarkkeja. Niin sit ois ihana semmonen tortilla-ilta. Ja sitten sen jälkeen, kun aina kun syö suolasta, niin sen jälkeen rupeaa tekemään mieli makeeta. Niin sitten olisi vähän irtokarkkeja, jota voisi sitten syödä tortilojen jälkeen ja katsoa vaikka jotain hyvää leffaa. Kuulostaa aika kivalta perjantai-illalta. Vähän kuin muuten kiva, koska mulla on nyt kerrankin tämmönen viikonloppu, että mulla ei ole mitään niinku sellaista vähän niinku pakollista menoa tai mitään niinku semmoista suunniteltua. Että niinku oikeesti on ihan koko viikonloppu vaan auki, niinku, että voin tehdä mitä haluun. Milloin haluun. Ja 3 päivää vapaana. Ja siis tää tekee kyllä ihan super hyvää, koska yleensä aina mulla on just, jos on viikonloppu vapaa tai muutenkin vapaa päivät, niin ne on buukattu ihan täyteen kaikkea, koska mä menen sillä periaatteella, että silloin kun on aikaa tehdä asioita, niin silloin pitää myös tehdä. Mutta nyt mä ajattelin, että tän viikonloppu mä pidän semmosena, että ollaan täällä ihan kotona, vietetään yhdessä aikaa Juhon kanssa ja tehdään ihan vaan, että mikä hyvältä tuntuu ja mitä niin kuin sillä hetkellä haluaa tehdä. Ei mitään sen ihmeempää. Niin aika ihanaa kyllä. Tulikin jo viestiä, että se on valmis. Se pääsi tunnilta vähän aikaisemmin, joten mä rupean tästä lähteä polkemaan sinne kohti keskustaa. Käytiin Juhon kanssa äsken just ruokakaupassa. Saavuttiin aika samaan aikaan kotiin. Lähdettiin suoraan kauppaa vielä. Koska mä oon näitä lakanoita siis nyt sittarissa miettinyt ja kattonut jo jonkun aikaa, kun siellä on tosiaan näitä Marimekon juttuja alennuksessa. Niin nyt mä kävin ostamassa nämä, koska siis tarvitaan todellakin uusia lakanoita, niin ostin nyt sitten mulle ja Juholle nämä molemmille pussilakanasetit, niin nämä on tosi kivat ja oli super hyvässä alessa. Täällä nytten kokkailut meneillään, nimittäin ruvetaan tekemään niitä tortilloita. Nam nam. Muuten ostettiin noiden normi tortillavräppejen lisäksi tällaisia takokuorijuttuja. Nämä on vähän tällaisia erilaisia tollasia, niin ajattelin, että näitä olisi kiva maistaa, niin testataan näitäkin nyt sitten samalla. Okei, voiko olla parempaa kuin tortillat, kylmä Pepsi Max, sohva ja joku hyvä sarja tai leffa? No niin, tortillat on syöty, niin nyt on sitten namien aikaa ja lempparisarjaa Netflixistä. Ja puhelin pirisee täällä. Netflixiä on katseltu nytten tässä ja kello on jo siis yli 10. Joten Nooran nukkumaanmenon aika on ihan kohta. Ajattelin, että huomenna ehkä voisi nukkua jopa pikkusen pidempään, niin ei ole niin silleen mikään kiire nukkumaan. Mutta joo. Tässä oli nyt muutaman päivän vlogia mun tämmöisiltä arkipäiviltä. Ja mä ajattelin, että mä ehkä voisin nyt lopettaa tämän videon pikkuhiljaa tähän. Joten
haluan kiittää sua, että oot katsonut tämän mun videon. Toivottavasti sä oot tykännytkin tästä. Ja muista ihmeessä laittaa peukkua ylöspäin ja tilaa myös mun kanava, jos et sitä on vielä tilannut. Ja nähdään sitten seuraavalla videolla. Moi moi!